Hyvää huomenta ja tervetuloa tämän päivän videon pariin. Me lähdetään tyttöjen kanssa Skotlantiin. Ja me lähdetään sinne bussilla. Ja se kestää yön yli se bussi. Joten mä en ensi yönä nuku tässä omassa sängyssä, vaan mä nukun bussissa. Ja mua jännittää ihan sikana. Ja mä toivon, että kaikki menee hyvin. Tervetuloa. Ensin pitää syödä aamupala. Ja mä ajattelin tänään syödä vähän leipää ja juoda vettä ja sillain. Sen jälkeen pääsette mukaan, kun mä lähden hakemaan pieniä päiväkodista. Ja sitten sen jälkeen me tullaan kotiin ja sitten me luetaan kirjaa. Niin ei muuta. Nähdään junassa. Sellaista piti tuossa vähän aikaa sitten sanoa, kun mä mietin, että mä syön aamupalaa ja sitten mä teen koneella jotain juttuja, mutta kun kone meni rikki, mä tulin tänne, mä en tiedä mikä siihen kävi, siinä on joku vika. Ja se ei toimi, se ei niin kuin aukaise sitä konetta ollenkaan. Niin mä en voi tehdä koneella mitään. Ja nyt mä vaan sitten istun ja oon puhelimella, yritän tehdä jotain, mutta kun ei onnistu. Mut joo, päivän huonot puolet se, että ei kone toimi ja ei pääse tekemään sillä mitään. Pitäis suunnitella reissua Espanjaan. Siskon luo sinne ja sillain. Mutta kai se tästä vielä jotenkin järjestyy ja lähtee hyvin menee ja sillain. Mutta nyt tänään tai ensi yönä me lähdetään Skotlantiin ja se on niinku mun pääasia tällä hetkellä, mitä mä mietin ja mistä mä oon tosi kiitollinen, että mä pystyn tekemään semmoisen homman ja pystyn lähteen sinne. Ja se, että mä oon ylipäätänsä täällä Lontoossa, niin se on jo niinku tosi suuri saavutus mulle. Koska en mä ikinä uskonut, että mä tuun lähteä mihinkään ulkomaille, varsinkin asumaan ja varsinkaan tekemään mitään näin jännää. Brightonissa me käytiin silloin, milloinhan se oli? No tässä mä laitan linkin tonne alas, missä on Brightonista reissu, josta sieltäkään en saanut paljon kuvattua, koska puhelimesta loppui akku. Mutta mä yritän nyt tällä reissulla vähän käyttää niinku puhelinta niinku sometarkoitukseen, vaan enemmänkin keskittyä tähän kuvaamiseen, koska mullahan ei ole kameraa. Mut tosiaan, lähdössä sinne Skotlantiin, pitää tossa päiväunien aikaan pakata. Ja pääsette sitten mukaan katsoa, että mitä tapahtuu. Tuossa vähän katteltiinkin tuota metroa. Se oli aina niin kiireistä, kun juoksee vaan tiedätkö, siihen metroon, että millä haluaa mennä. Ja siinä asemalla odottaessa mä tein itselleni letit, pienet letit, mutta menkö. Ja nyt mä istun ja odotan, että kello tulee 22. Niin kun, minuutit tulee 22, eli 12.22. Ja sit mä lähden hakemaan noita pieniä tuolta päiväkodista ja lähdetään sit takaisin kotiin nukkuun. Mut joo, tosiaan tämmönen on mun aamupäivä yleensä. Joskus mä käyn lenkillä ja joskus mä vaan oon kotona niinku nytte. Vähän fiilistelin tota Skotlantireissua, että mitä se tuo tullessaan. Kattelin vähän maisemia ja sit suunnittelin sitä Espanjan reissua. Mä kävin muutama päivä sitten ostamassa kirjan. Englanninkielisen kirjan ja se on tämmönen kirja. Ja täällä on siis ihan perus, mä oon nyt lukenut Punahilkan ja sitten oli, no tossa näkyy se, mä en tiedä mikä se on suomeksi, mut siis prinsessa, jolla oli pitkät hiukset. Ja tämmösiä pieniä tuttuja tarinoita mitä on, niin sitä kautta opin englantia sitten niinku helppolukusta ja ymmärtää tosi paljon, oppii enemmän. Kun on tutut sadut, niin on helppo lukea englanniksi, niin sitten tavallaan tietää jo valmiiksi, mitä siinä käy. Noin, kello löi 22. Ensimmäiseksi rattaat kuntoon ja sen jälkeen lapset. Nyt siis odotamassa hissiä. Ja näin olemme päässeet kotiin. Näin meni meidän matka.
Hankala kuva, mutta selvittiin. Usein kävellään näin, syvissä toinen ja toinen kävelee edellä. Kiitos. Takki, pipo, kengät pois ja lakki. Nyt sitten on vähän tämmönen aikaa vastaan juoksentelu, eli pitää saada ennen yhtä. No ei, vähän yhden jälkeen tossa viimeistään saada tuon nuorimainen nukkumaan, niin tässä on vähän tämmönen aikataistelu, että pitää saada se nopeasti. Metro oli myöhässä ja siksi mekin ollaan nyt myöhässä, mutta ei se haittaa, tästä mennään eteenpäin ja meillä mennään. Sen voi, että sullekin. Moi, mulla on nyt sellainen ongelma, että mun pitäisi pakata. Ja sitten toinen ongelma on se, että mitä mä pakkaan, mitä mä tarviin. Eiköhän se selviettäisi ihan muutaman minuutin aikana, kun mä rupean vaan pakkaan. Skotlannissa on kylmä tähän aikaan vuodesta. Mä pakkaan lämpimät vaatteet mukaan. Sitten yöpymistarvikkeet ja kameratilaturimet ja mitäs vielä? Ei varmaan muuta. Rahaa. Se on se aika tärkeä osa tätä reissua, että täällä on rahaa mukana. Ja todellakin, mä otan huilun mukaan, että mä voin sen soittaa. Joo, eiköhän tässä ole nämä suunnitelmat. Ja katsotaan, mitä mä pakkaan. Mulla taitaa olla nyt pakkaukset valmiina ja me ruvetaan pakkaan siis ihan tuohon reppuun. Näistä mä osan jo, kuten näette, osan jo pakkasin reppuun, mutta osaan vielä tuossa sängyn päällä, tuossa noin. Mut mä laitan ne tosta nyt äkkiä reppuun ja sit menen tekemään tytöille ruokaa. On Essi täällä. Tänään meillä oli ruokana siis kananuketteja ja sitten oli tuommoista pataatti, peruna, porkkanamuusia. Mitä vanhemmaksi nämä lapset kasvaa, niin sitä hitaampaa ne syö. Kohta siis lähdetään ulos ja ne on herännyt päiväunilta ja sillä lailla katsotaan, mitä ulkona keksitään. Joo, että tällainen päivä tässä valmistaudutaan siis ulos ja yksi huutaa ja toinen on ihan mielissään, että hyvin se lähti. Päästiin ulostautumaan ja olemme nyt tässä puistossa ja sitten me leikitään tässä pari tuntia ja sitten mulla loppuukin työt jo. Onko siinä sydän? Ja siinä on kuu ja siellä on lisää sydämiä ja laatikoita. Siinä on laatikkoja. Siinä on se kuu. Tässä sen verran huomannut, että mitä kello tulee enemmän, niin kuin että mun työpäivä loppuu, niin sitä enemmän mua jännittää. Mutta siitä enemmän vaan fiiliksissäni siitä, että mä oikeasti pääsen lähtemään Skotlantiin. Ja tällä hetkellä me olemme puistossa ja palona toimii siis katulamppu. Muuten täällä on aika pimeetä. Joten senkin takia on tämmönen harmittaa, että on tämmönen rakeinen kuva, mutta sitten se teettää, kun on vähän pimeä. Kohta loppuu sitten työpäivä ja pääsen lähteen junalla bussiasemalle ja siisti. Olen päässyt töistä ja tällä hetkellä istun siis kaverini kanssa junassa kohti Victoriaa. Ja sieltä me lähdetään sitten bussilla kohti Skotlantia. Mahtavaa! No niin, me olemme päässeet Victorian asemalle kaverini kanssa ja me tultiin siis Starbucksiin. Futske hotsko,
Ootko sä oot li... Ootko sä hän... Bussissa. No niin, ollaan pimeässä bussissa. Ja tota, täällä on siis istumapaikat, eli perusbussi. Ja meillä on vähän tiivis tunnelma. Tää on aika pieni bussi verrattuna Suomen busseihin. Että tota, ei kai tässä. Nyt ollaan päästy ainakin bussiin, niin tästä se matka alkaa, eikö se ollut 9 tuntia? Kutakuinkin 9 tuntia. Ja tota, ei kai tässä. Katsotaan, mitä maisemia tulee matkan varrella, jos tulee jotain valoshouta, niin kuvaa niistä, mutta muuten yritän nukkua.